No niin, tervetuloa tänne mun kanavalle. Mä alan tekemään tänne nyt frisbeegolfiin liittyvää sisältöä, eli treenejä, kisaviikkoja ja ihan vaan arkeen liittyvää sisältöä. Ja tänään olisi tarkoituksena 100 puttia 3 metristä, kun viikonloppuna pelataan Valkeakoskella City Market Open 2026, niin sitä varten tässä nyt treenataan. Ja mä muutenkin tällä videolla näette, mitä tähän viikkoon sisältyy. Niin lähdetään katsomaan video. No niin, matka Valkeakoskelle on alkanut. Nyt ollaan Kiikoisten ABC:llä ja seuraavaksi olisi tarkoitus mennä harkkarundille nopea käymään tuolla Valkeakoskella ja sitten mennään tonne Bigfootin kaupalle yöksi ja lähdetään matkaan. No niin, tänne Valkeakoskelle ollaan päästy ja tänne Pappilanniemen frisbeegolf-radalle. Nyt lähdetään heittää harjoituskierros, mitä mä katsoin tuota kisalejauttia, niin aika kivan oloselta vaikuttaa. Mutta lähdetään testaamaan rataa ja katsotaan milleen käy. No niin, se olisi nyt sitten kisapäivä ja lauantai-aamu. Just kävin tuolla kisatoimistossa hakemassa pelaajapaketin ja näytän sitten kisan jälkeen, että mitä täällä kaikkea on. Nyt mä menen tonne lämpäämään ja 8.36 lähtee kierros ja katsotaan milleen ekalla kierroksella menee. Yes.
No niin, eka kierros pelattu. Oli kyllä oli hyvää suorittamista, mut sit siinä mahtui pari tuplabogia väliin, mut tästä on hyvä parantaa huomiseen, mut kokonaisuudessaan tosi hyvä kierros. Et mä tykkään tästä radasta, tää on tosi kiva. Ja tässä kävi tämmönen hauska tilanne, että pääsin vissiin Valkeakosken Sanomiin vai mikäköhän se oli, mutta joku haastattelu tultiin ottamaan tuossa noin, että se oli aika hauska yllätys tähän näin. Mutta siis tosi hyvä kierros ja nyt olisi sitten tarkoitus lähteä ajelemaan tonne Bigfootin kaupalle ja sitten kohti huomista. No niin, tänne kaupalle päästy nyt ja lähdetään katsomaan mitä tästä pelaajapaketista löytyy, kun mä sanoin, että käydään tää läpitte. Elikkäs ensimmäisenä täällä on tämmönen Monsterin reppu vai kassi. Avataan tää ja katsotaan. Onko tää semmonen jumppakassi? Tää on jumppakassi näköjään. Avataan se ja katsotaan millainen tää on. Aika kiva olone. Näyttää vähän tommoselta repulta. Tää tulee itsellä kovaan käyttöön nyt. Tommosella on aina tarvetta. Sitten lähdetään kattoo leipää. Tämmönen Salosen leipä. Ihan kiva. Sitten täältä löytyy Kouvolan lakritsia. Ihan kiva, saa suut makeaksi kierroksen jälkeen. Sitten 2 pussia sipsiä. Toffelin sipsiä, originaali. Siinä on mulle ja kuvaajalle. Sitten täältä löytyy Fanta, ananaskreippi, tämmönen tölkki. Sitten, mikäs tää on? Santa Maria Sweet and Sour. Tämmönen kiva, onko tää nyt sit sweet chili kastiketta. Aika mielenkiintoinen, pitää laittaa testiin. Sitten Powerade saa kierrokselle sitten huomenna juotavaa, vähän urheilujuomaa. Sitten täältä löytyy Jenkin purkkaa. Ihan perus Preesy Menthol näyttää olevan. Sitten Mynttoniaski. Tämmönen chip mint. Eli ihan normimaku. Sitten vielä näköjään 1 karkkipussi TV Mix Original. Jes. Lisää herkkuu kierrosten jälkeen sitten ja mitäs täältä muuta löytyy vielä. Monsterin tarra. Sitten tämmönen Puhdistamon luomu snack makuna kaakao. Saa sitten vaikka kierrokselle evääksi huomenna. Ja sitten elektrolyyttijauhetta mango appelsiini makuna Puhdistamolta. Siinä on kans sitten kierroksille elektrolyytit. Ja sitten vielä 1 tupla. Ja sitten tästä tuli tämmönen hieno City Market Open kassi. Kangaskassi. Tää on kyllä kiva. Ja oli kyllä tosi kiva pelaajapaketti, että on niinku paras tähän mennessä mitä itse on saanut ja kisakin meni tänään aika kivasti, niin on kyllä tosi kiva. Mut joo, me nyt jatketaan tässä vielä iltaa ja yövytään täällä mun pääsponsorin kaupalla eli Bigfootin kaupalla ja tässä nyt sit vietetään iltaa ja tässä pystyy vaikka hypistelemään vähän kiekkoja samalla ja katsoa vähän, että jos tarvii uusia kiekkoja. Jes.
No niin, se olisi nyt sitten päivä 2 ja 16 sieltä lähdetään hakemaan tai parantamaan sijoitusta ja katsotaan, jos saisi vähän paremman kierroksen tänään pelattua ja saisi virheet pois. No niin, se olisi sitten City Market Open 2026 pelattu ja kokonaisuudessaan on tyytyväinen. Tulos oli 2 kierroksen jälkeen +7. Tänään sain parannettua aika hyvin, pelasin +2, eilen +5. Niin nyt odotetaan vielä, että mikä on niinku lopullinen sijoitus, mutta laitan tähän sitten tähän videoon loppuun, että mikä sitten se lopullinen sijoitus on. Tai jos tässä nyt tulee vielä matkalla jotain kommellusta, niin kerron sitten siinä, mutta siis tosi hyvä. Alku näytti tänään vähän huonolta, mutta sitten mä sain kasattua peliin ja pidettyä semmoisen tasaisen, mutta sitten tuli loppuun pari bogia, mutta niille ei voi mitään ja niistä opitaan ja nyt sitten eteenpäin ja seuraavaksi olisi Sahanmäki ja se on 9.8. Hyvinkäällä, että sinne lähdetään ja nyt treeniin tää seuraava viikko, mikä tässä tulee ja eteenpäin. No niin, kotiin päästy vihdoin ja viimein. Se lopullinen sijoitus nyt sitten on jaettu 12 sijaa. Oon tosi tyytyväinen siihen, sain nostettua eiliseltä, niin oon tosi tyytyväinen ja oli, niin kuin sanoin tossa, niin oli tosi hyvä kierros ja tähän voi olla tyytyväinen ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin, että kohti seuraavia kisoja ja katsotaan mikä on sitten seuraava video. Varmaan teen tuosta Nummenmäestä kanssa videon ja siihen liittyvän treeniviikko videon myös. Jes, palataan.